13.11.2011. Useassa kunnassa on kaupungin toimesta perustettu kyläneuvosto, jonka tarkoituksena on edistää kaupungin ja sen kylien välistä yhteydenpitoa. Kyläneuvostot voivat tehdä myös aloitteita kaupunginhallitukselle ja muille kaupungin toimielimille kylien koskevissa asioissa. Tällä tavoin he voivat tuoda esille kyliensä kehittämiseen suunniteltuja projekteja ja selvittää kylätoiminnan edistämiseen tarvittavien avustusten saamista. Perustettavan kyläneuvoston ensisijainen tehtävä olisi kylien edustajiston selvittäminen ja koolle kutsuminen alueen kylistä. Edustajat voivat olla kyläyhdistykset, kylätoimikunnan tai muun kylätoimintaa käytännössä kylässä toteuttavan järjestelmän yhdistyksen nimeämiä edustajia. Neuvoston edustajaksi Varkaudessa tulisi alueella toimivien kylätoimitsijoiden valitsemista mahdollisesti 4-6 jäsentä sekä Varkauden kaupungin yksi edustaja kautta viranhaltija. Perussuomalaisen valtuustoryhmä esittää, että Varkauden kaupungin hallituksen alaisuuteen perustettaisiin kyläneuvoston 1.1.2012 alusta ja että neuvoston toimintaan myönnettäisiin riittävä määrä 2012 talousarviossa. Määrärahatarkoituksena olisi lähinnä avustaa kyläneuvoston jäseniä esim. Kokous- ja matkakustannuksissa, eikä korkeintaan 1 000 euroa tarkoitus. Varkauden alueen kylien asukkaita tulee kuulla tasapuolisesti ja antaa heille mahdollisuus parempaan yhteydenpitoon kaupungin kanssa. Kyläläiset ovat asiantuntijoita oman alueensa suhteen ja pystyvät parhaiten arvioimaan sellaiset kehittämismahdollisuudet, joilla pidä kyljemme edelleen elinvoimaisena. Kaupungin vetovoimaa lisäävät sen kylät, jotka voivat hyvin. Pekka Keto ja neljä muuta valtuutettua. Kiitokset tosi aloitteen lähettäjille hallituskäsiteltäväksi.